Ruusu. Niin Taino. Johnny Rose. 11. päivän marraskuuta. Hetkinen. Tarkistan asian. Minulla on muuta, mutta järjestän jonkun. Mitäs sulla? Kosviski. Täällä on jäitä. Joo, kiitos. Etkö ota mitään? Hautamaa, onko sinulla pukua? Järjestin sinulle keikan. Hääkeikan. Tiedän, että tarvitset rahaa. Menet 11. päivä paikalle, horiin, ajoissa, syöt, saat palkan ja palaat takaisin. Itsellä on niin paljon muuta. Ymmärräthän? Mä teen sen.
Hei, kato! Hei, otetaan toi reppana kyytiin. Pysäytä! Kato nyt! Pysäytä nyt! Otetaan se kyytiin! No otetaan sitten. Ei me yleensä Tatunkaan noita liftareita ole paljon kyytiin otettu, mut olit niin polosen näköinen siinä tieposkessa, että pakkohan sinut oli kyytiin ottaa, kun ne on ne liftarit, ne on vähän kato sellainen juttu. Toi Viki kertoi mulle, kato, kun se oli ollut Vermon rave. Eihän se Vikin tiedä, tietää se Vikin. Se, kato, joka oli se Pylkkäsen Leenan kanssa naimisissa, sit se osti sen pykäläisen tilan sieltä Korvensaaresta. Siellä, tietää se iso talo, siinä ajokoira aukkuu pihalla aina. Joo, kato, 200 dieselmersu. Mulla oli, kato, tollanen 80-luvulla, silloin helvetin hyvä vetää hevoskärryä, kato, kun ravireissulla, kato, kun mentiin, niin kato, dieseli sinun, kato, voimaa siinä vehkeessä, juu kuule. Silloin mäkin tein, kato, mä olin roadari-hommissa, mä olin Matti ja Tepon kamoja kantamassa. Eihän niitä perkille erottanut kukaan toisistaan, mutta sit kun ne sinne soitti, niin aina toinen vastasi, että Matti ja Tepon Matti, ja toinen vastasi, että Matti ja Teppo, tiedätkö? Kato, se on. Poriinhan sä olit menossa. Me ollaan, kato, menossa tonne Raumalle. Sieltähän ne on ne maliverit. Hei Tatu, missä ne oli ne maliverit? Eikö ne ollut Raumalta? Joo. Hei, pysäytä auto. Tuolla otetaan kyytiin. On niin huono ilmakin. Hänetkö? Mistä sinä tiedät, onko hän Jumalan lapsi? Olen niin kiltti, pysäytä auto. Hyvä on. Kiitoksia. Minä olen aina tiennyt, että sinä olet hyvin armollinen mies. Seuraavaksi merisää, Kylmpihla ja 10, hyvä näkyvyys. Vaasa, Ulkokalla 12, myös hyvä näkyvyys. Kemiajos 10, näkyvyyttä 3 kilometriä. Seuraavaksi viihdemusiikkia, Eino Grön Reposaaren. Oma poika laulaa oman sävelteensä laineen. Hän teki elämänuransa viihdetaiteilijana, mies kyllä. Tien vieressä seisoo, mutta harvoin housunsa kastelee. Soi sana kultainen. Vaikea aamu, yksikään kelloni ei soinut. Ja varmasti ne laitoi, ja toi nainen on kuin
se tievästi alas se lakana, että se ei mene ryttyyn. Sitten vielä pian saa tyynyliinoja. Varokaa sitä. Ottakaa vähän sievemmin. Pikkusen sievemmin. Pitäisiköhän mun itse tulla ottamaan se? Ei se kyllä ihan tahille mennyt se vihellys, mutta näköhän en ole pysty tanssimaan siinä, että eikä tuo nyt niin hirviä häpiä ole, että uskaltaa tässä kylällä taas kulukkia. Ei jumalauta, runkkari. Ajattelit sit saapua paikalle. Taitaa kuule olla hääpari jo Las Palmassamme tämmössä pinakoladaa. Nyt käännyt ympäri ja lähet vetämään. Ja pysähdyt vasta, kun Tokion valot näkyy. Saatana! Nyt kuule rupes... Hei, tulkaa takas, kun lakana pitää ottaa pois, täällä alkaa sataamaan. Saatana! Nyt jumalauta lähet menee! Vai laski tummumaan, saatan! Hääpilaaja! Hääpilaaja! Mikä tuo on? Tiedätkö, eilen oli syntymäpäiväni. Se oli 11. päivä. Jaa, no hyvät syntymäpäivät nyt näin jälkikäteen. Kiitos. Ei se kyllä niin hyvä päivä ollut. Toivottavasti tänään on parempi. En tiedä, liekö se mikään suurempi rikos, jos maanantai vaikka sulle. Kiitos. Onpa sinulla kylmät kädet. Sinulla on lämpimät. Nyt kun oli ne syntymäpäivätkin, niin kakkuakin jäi. Olisitko lähtenyt käymään? Asun tuossa lähellä. Myöhästyin päivällä häistä, että ei mulla ole enää mihinkään kiire. No mennään sitten. Voin ottaa laukkusi. Kyllä mä sen kannan. No hyvä. Oliko se aikamoinen päivä? Syksy tulee tänä vuonna tosi myöhään, musta tuntuu.